polvet, varpaat. Silmät, korvat ja vatsa taputa. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Silmät, korvat ja vatsa taputa. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Silmät, korvat ja vatsa taputa. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Silmät, korvat ja vatsa taputa. Pää, olkapäät, peppu, polvet, varpaat. Hienosti näkee, että kyllä ne taipuu ne ohjaajatkin siinä ja katsojatkin siinä, missä koiratkin. Hei, meillä olisi Pirkolle tuossa paikka, jos nostettaisiin tuosta tuonne tuolit. Pirkkohan tarjoaa meille tuossa lounaalla, keittolounaasta syöville tuolla kakkua tuolla kodassa, mutta me ajateltiin, että ihan hetkeksi niin lauletaan Pirkolle synttärilaulun. Ja näähän perinteisesti on ollut tämmösiä nämä synttärilaulut, että miten se meneekään? Alkaako se jotenkin niin, että sä kasvoit neito kaunoinen isäsi maajassa. Ei ku, otetaan uudestaan. Heti. Nyt se teksti! Näitä vaan, tästä voisi päätellä mitä vaan. Se mitä on, se huomaan. Pirkko! Hei, ole Finni Mimmi. Hei, ole Finni Mimmi. Hei, voida juokse maaliin. Hei, pese sulla talhaan ja rakaan. Vedomme tasainen vaikka osueisessa edelleen. Ja ei me tappaa se valuu. Ei ole hienomaassa eikä suostu. Kodissaan laittaa ja käden on. Kanissa voit jo näkyä auringon. Aurinkin kaikkia yhdistää. Pirkko kisat vauhdikan järjestää. Pirkko. Ei kannathan mun Pirkko. Ei pyöreitä juhlikaan jasta vaan. Ei paljon onnea Pirkko. Hei, onnea me toivotaan sulle vaan. Hannu Kemo varsinkin tiesi sen, luotin kansia käsiään. Ei pysty Kemo kolmea ramsuttamaan. Liitetään, kolme koiraa ottaa savuskaa. Ja Hannu Kemo jokaista rapsuttaa. Pirkko. Ei, luota saapuu muskaan. Ei, luota saapuu muskaan. Ei, luota saapuu miraa. Ei, luota saapuu miraa. Ei, tuota saa
Istutitko hetkeksi vielä alas? Nenälin on loppu. Ja haluttiin muistaa Kuuluuko nyt? No niin. Pirkko. Paikalla on osa vain osallistuneista porukoista, että kortissa lukee sitten, ketkä kaikki on tähän lähteveen mukaan. Ja oli suuri suosio. Täytyy sanoa, että silloin 6 vuotta sitten 2011 Pirkko ilmoitti, että täällä pari naista kylällä vähän harrasti agilityä, että me pidetään omat kisat. Se oli aika melkoinen haaste porukalle. Me ajattelin, että mitä siitä tulee. Pirkko on muun muassa maalannut meidän agility-esteet, ja kun ne oli vähän liukkaat, niin myöskin osannut hiekottaa sen maalin. Sun kanssa yhdessä pakkasessa. Yleensä Pirkko on juuri se, joka haalii meille nämä kaikki palkinnot ja myöskin pakkaa ne näihin meidän hienoihin systeemeihin. Ja näitä kisoja ei ilman Pirkkoa täällä olisi järjestetty, ja nyt 6. vuotta ollaan täällä. Että iso kiitos Pirkolle ja toivottavasti juhlit upeasti 60-vuotisia ja me kaikki ollaan muistettu sua. Ihan. Aivan siis totaalisesti. En voinut kuvitellakaan. Niin kuin näette, että mä oon aivan sävynyt. Mä rakastan teitä kaikkea. Ensi vuonna jatkuu. Jee! Ensi vuonna jatketaan. Menkäähän sateen suojaan ja nyt pidetään sitten lounastaukoa. Muistakaa tuolla. Eikö kolmaset vielä kisa? Kisataan ensin vielä vähän. Onko ihana, että tätä puheita on? Näitä ilokyyneleitä.